is nothing. Only warm primordial blackness. Your conscience ferments in it. No larger than a single grain of malt. You don't have to do anything anymore. Ever. Never, ever. An inordinate amount of time passes. It is utterly void of struggle. No ex-wives are contained within it. Yes, it is. You got it, sweet brother. Nothing upon nothing upon nothing. I know you do, baby. I know. Coming right up, sir. Smooth passage. All right. Nothing town to fuck all borough. Great choice, Elder One. It has always been like this, and it always will. The song of death is sweet and endless. But what is this? Somewhere in the sore, bloated man meat around you. A sensation. Like a fly to the ointment, your conscience sticks to it. The limbed and headed machine of pain and undignified suffering is firing up again. It wants to walk the desert, hurting, longing, dancing to disco music. The stench of liquor rises from your mouth, and with it, an ungodly headache. Streak penetrates your skull, trying to force your eyes open. It's a sound, a clarion call from hell.
Hello, officer. No. Because you're a police officer, sir. Okay, cool. I won't. Okay. Sir, you've been here for 3 days. On official police business, as you put it. I couldn't say. In truth, so far, mostly drinking. Of course. Be careful, officer. They don't like the police around here.
Glad to have been of assistance. Tämä on siis roolipeli, jossa sä pystyt itse valitsemaan persoonallisuutesi ja tekemisessä. Tässä on paljon tämmöistä niin kuin pään sisäistä tekstiä ja ajatusta, niin kuin, että sä voit miettiä asioita ja sitten punnita niitä ja valita tekemisessä sen mukaan. Joo, eli tässä ollaan nyt sitten ulkona. Ikkuna oli isketty paskaksi ja sieltä oli kenkä heitetty ulos. Mutta nyt meillä on hieno tämmöinen luukki tässä näin. Meillä on krokotiilin nahkakengät ilmeisesti ja mahtava vihreä takki ja erittäin ruma kraka ja aluspaita puuttuu edelleen, että jos me löydettäisiin aluspaita jostain, niin se olisi ihan kiva. No shirt, no service, näinhän se menee. Ja joo. Mutta tää on vaan tämmönen parveke, eli täältä me ei päästä jatkamaan.
Ja tää on tosiaan jonkun... oliko se käsikirjoittaja joku siis virolais... karjalainen tyyppi, eli... melkein sukulainen. Itsellänihan on myös tietysti karjalaista sukutaustaa, että... en muista hänen nimeään, mutta jotain sellaista mä yritin katsoa Wikipediasta, että niin kuin mihin tämä sijoittuu. Ja... tämä on tosiaankin täysin originaali tämmöinen vaihtoehtomaailma. Mitäs täällä sitten tapahtuu? Täällä on keikkakamat. A big old karaoke mic just waiting for someone to sing into it. Täällä on alakerran baari näköjään. The speaker is connected to the radio. The music is seasoned with static. Rykiks toi vähän tuolla toi ruudun päivitys? Pitäisikö laittaa tätä resoluutiota vähän pienemmällä? Eihän sen tarvi olla niin kauhean korkea. Mikä on hyvä? Toi. Ei, toi on liian pieni. Tää menee jotenkin... menee kuitenkin aika sössöksi näköjään. Ehkä toi on ihan hyvä. Kun on tämmönen pikselöityminen, tuo tähän vielä tällaista niinku vanhan retropelin tunnelmaa. Laitetaanko vielä vähän kuitenkin antialisointia vaikka tolleen? Olisiko toi kova? Noni, nice. Tännekin on joku nukahtanut näköjään tiskille. A man is sleeping at the table, wearing mud cake boots and rolled down overalls. The back of his shirt reads wild pines, encircled by a logo with a tree. A colorful piece of plastic is dangling from his carabiner. Makes your fingers itch. Ah, päänsärkylääkettä. No vihdoinkin. No niin, nyt tää pääsee krapulasta eroon. Pick up the pills. Niin. Okei, sillä olisi nyt joku tämmönen ID-kortti. Pystyttäisiköhän me nyysimään se? Korkea todennäköisyys, että me saatais varastetuksi. Kokeillaan. Tässä on tällaisia nopanheittoja niin kuin oikeassa roolipelissä, että onnistuuko nämä teot. Tällä kertaa onnistu. Your fingers find their way into the shackle, flicking open its spring-loaded gate. The metal loop holds the plastic ID and a leather-bound pocketbook. The man emits a loud snore. Vietiin rahatkin. Tää on kyllä hyvä poliisi. Pitäisikö varastaa vielä jotkut dokumentitkin sieltä? No niin, kaikki nyysittiin nukkuvalta mieheltä. Mahtavaa. A bespectacled man in an orange bomber jacket is tapping his foot on the floor. Looks like he's waiting for someone, you. As you approach, he narrows his eyes and extends his hand in greeting. Samanlaiset valkoiset ruudut kummallakin selässä. Hello, I'm Kim Kitsuragi, Lieutenant. Prison 57. You must be from the 41st.
Aha, ilmeisesti toi tarkoittaa poliisia sitten toi. Toi tommonen ruutu selässä. Täältä on muisti mennyt ryyppäämisen jälleen, että se ei muista edes niin kuin omaa nimeä nähtävästi. Tääks mun keksii itselleni oma nimi? Ei tullut mitään, vaikka onnistukin toi nopan heitto, niin... It looks like we had a little skiddening error on Sunday. Ei nyt tullut nimeä mieleen. Have you had time to talk to the manager here? He has been trying to meet up with you for 2 days, but you have been otherwise occupied. Niin, mulla on joku ryyppöputki päällä tässä näin. Nähtävästi nämä poliisihommat on jääneet nyt pariksi päiväksi sitten vähän hoitamatta ilmeisesti. Then we should ask him for a rundown of the area. Get me up to speed. I understand the scene is out back, right? It also wouldn't hurt to assure him the police are finally here. In full force, I mean. Have you mapped out the initial interviews? En mä oon haastatellut ketään, mä oon vaan kuunnellut diskomusiikkiä ja vetänyt kännejä tuolla mun hotellihuoneessa. Oh, yeah. What interviews? At the 57th, we like to prepare an initial list of persons of interest and then just skim the surface, prepare the field, get to know the players. You don't do that? Maybe it's not an inter-district practice. No, en mä oo tehnyt mitään. Okay, we'll have time for that after we take a look at the coroner's case. Have you removed the dead body from the tree? Okei, kuollu ruumis olisi pitänyt ottaa puusta pois. Look, man, you know. Does that mean the body is no longer in the tree? I don't like dead bodies. Sure, but did you take it down from the tree? Dead body? Mm-hmm. No. So the body is still in the tree. Where it has been hanging for 7 days straight. We should go there as soon as we are done talking to the owner. No, me mennään sit kattoo sitä ruumista, jos sitä varten me täällä ollaan sitten. Wait, shouldn't I have a badge or something? It wasn't on me when I woke up. Okei, tää toinen poliisi on nyt vähän enemmän ajan tasalla kuin mä. Nyt se seurailee mua. Okei, no niin. Ruvetaan sitten tutkimaan. This Royal Pinball Machine is unplugged. No niin, tärkeä johtolanka heti löytyy. Mitäs tää nainen tietää? Hello, sweetie. Too sweetie. Why? You are, officer. I'm no sweetie. Look at me. You are a handsome man, officer, with your moustache and your chiseled jaw. And that silly dimple on your chin. You don't want to talk about the dimple anymore. I'm sorry if I was being overly familiar. I know we've only just met. You must forgive me. I'm getting so scatterbrained, I completely forgot to introduce myself. I'm Lena. My husband Morel and I are staying with our friend Gary just down the street, but I come here for tea when they're away.
kryptozoologin vaimo, eli semmoinen tyyppi, joka metsästää olemattomia olentoja, taruolentoja. Nyt mulle tuli joku intuitio mun päähän, että mun kannattaisi niinku palkata tää nainen mukaan mun porukkaan. How'd you like to roll with me? I want you to be my wheelchair partner in fighting crime, ridding backyards of corpses, catching sequence killers. I think you already have a partner, sweetie. A partner who needs you to help him get a corpse down from a tree. Of course, I forgot I had you. Okei. Tässä pystyy ilmeisesti sitten ottaa eri seuralaisia, mutta ilmeisesti vain yhden kerrallaan ehkä. The theme on the pinball machine is a standard royalist theme, used on everything from pinball cabinets to full-flavored cigarettes. No, nyt tulee taas niinku tää mun omat aivot kertoa mulle jotain muistoja tai tällaisia tietoja. Mulla on tämmönen tietosanakirjan tyyppinen niin kuin tietous, mikä tuntuu kertovan vaan niin kuin tällaisia tarpeettomia asioita. Waiting for the king to come back and cast out all the profiteers and homosexuals. Basically, imagine a yellow plastic crown with a liquor brand emblazoned on it. I'd rather know more about the world of today. The faded carousel of progress that doomed the royalists is itself winding down. Our time is decelerating into what no one knows. Okay. Kuninkaiden aikakausi on päättynyt. The sign reads Mess Hall reserved for union members. Doors open 1600 hours. Inside you catch a glimpse of union paraphernalia, strike posters, some red pennants. Tää on sit liiton kahvilat näköjään. Ilmeisesti me ollaan jossain rannikolla, missä on noita satamatyöläisiä, niin siis ilmeisesti satamatyöläisten liitto omistaa sitten tän kahvilan tai jotain, en tiedä. This is a water cooler. En tiedä mitä siinä luki. Sain jonkun itemin. Ai niin, pitikö mun ottaa särkylääkettä, kun mun pää oli niin kipeä? Missäs mun hiilausitemit oli? Tuolla on tommonen plussamerkki. Jotain se sanoi plussamerkeistä. Mä en nyt näe täällä, että missä täällä mun inventaarios meni ne terveysjutut. Voiko se olla, että mä käytin ne automaattisesti tai jotain, en mä tiedä. All in the word Monday is written on it. Oliko mulla joku pään sisäinen ajatus taas? A woman's hand wrote yesterday's menu. Today starts in a man's handwriting. Kitchen reserve. No, pitikö meidän nyt mennä ottamaan joku ruumis pois puusta, joka on roikkunut siellä jo kokonaisen viikon?
Summer door closed for the winter. Okei. Okay. Me päästään pois täältä edes. Onks täällä pääovi? Onks kukaan nähnyt puussa roikkuvaa ruumista täällä? I have some questions for you. Of course. What can I help you with? I'm looking for a dead body. That's right there in the yard. Thanks, that's all for now. Can I borrow your gloves? Thank you. Okei. Okay. Saatiin siitä nyt hanskat. Pitäisikö laittaa hanskat käteen? Gloves tuolla. No niin, nyt on hieno. Hanskat kädessä. Mitä se sanoo? Pohjoiseen pitää mennä. Se sit täällä. Tää voi näköjään zoomata tälleen lähelle ja kauas tätä näkymää myös. Okei. Tää näyttäis kuolleelta ruumiilta. Smells like spoiled meat and curdled dairy a human being decomposes. Ja hyvin pysynyt siellä kuitenkin viikon ajan. Corpse look at you with bulging white eyes. The face around them does not look human. It's swollen and ready to burst. His lips are fish-like and his tongue like a ball gag in his mouth. A cargo belt twists his neck at an unnatural angle. The body below appears stiff. It's letting out an ungodly rot. The smell seeps in even through your clenched nostrils. Okei. Tota ei kannata yrittää. Pitää nenästä kiinni vaan, kun haisee niin pahalla. God, what is that? Why is it so bad? Active decay. It's okay to throw up, officer. No one is judging. No, skidi rupee nenäkkääksi. He's about to blow. The cop's gonna blow, Kuno. Mitä ihmettä? Oh yeah, napakymppi, Kuno. Miksi tuolla oli suomeen sana välissä? Oot sä joku suomalainen? Kuno, the pig's getting pretty close to me. Come to snuff my shit out, I think. Kuulostaa enemmän brittiaksentilta kyllä. Looks like it's time for me to go, Kuno. Pigs come to take me in. I just want to ask you some questions. I'm going away for a long, long time, Kuno. Going away for life. What's going on there? Fuck are you trying to pull, pig? Child, converse with me. Murder was the case they gave me. Hmm.
ikäviä lapsia. Mitäpä jos ette nyt häiritsisi tätä meidän... Tää on tota rikostutkimuspaikka, niin täällä nyt heittele kiviä täällä. If there ever was such a thing as an ugly kid, then this is it. He's almost exquisite in his ugliness, like a gremlin. Oh yeah! Napakumpi, Kuno! Napakumpi, siis se puhuu suomea. Erikoista. Tosiaan joo, mä siis kuulin, että tää käsikirjoittaja on siis karjalaisvirolainen. Eli jännästi tässä on niinku eri maiden kulttuureja sekoitettu tässä niinku brittiläisyyttä ja ranskalaisuutta ja tai hollannin sanoja tai niinku hollantilaistyyppisiä nimiä tuossa on ollut. Ja nyt yhtäkkiä tulee suomen sana vastaan täällä. Mm. Police business. I want a word. Right in the dick, Kuno! Mm. Get him right in the dick! Love it in the dick! Okei, toi oli taas sensuroitu. Stop using slurs at my crime scene. That's not how we do it. Shit coming up strong. That sounds good. Joyous. You should hang out with this kid and see what that juicy shit is all about. Juicy what now? I mean drugs. The kiss on drugs. Okay. Yeah, Kuno! Ride the lightning, Kuno! Jotain piripäitä nähtävästi nyt sitten. Are you kids siblings? The fuck are you talking about? Todella ikäviä tyyppejä. Kuno. He says we're fucking each other. Kim, what should we do? We shouldn't do anything. I don't tempt such forces. What forces? You will see. The language these kids are using, pure unfettered id. There will be no reasoning with those creatures. No. I don't have time for this. Hmm. Meidän intuitio on kertonut, että nämä on uumepäissään, eikä niihin kannata ilmeisesti niiden kanssa mitään järkeä. The letter R wears a crown on the river below, a light above descending. This is the logo of the municipality of Revachol. Se on ilmeisesti tämä kaupunki, missä me ollaan. Revachol nimeltään. Hmm. Tuossa oli, että vaan lapsi saisi ton alas tuolta ilmeisesti, koska aikuinen mies ei voi kiivetä noita pitkin. Someone is trying to grow herbs in this greenhouse. Ehkä ne on tuolla kotikasvattaneet jotain ja poltelleet sen. En tiedä. This winch mechanism has been oxidizing for some years. Tuolla olisi jotain, mutta sinne ei pääse tästä ilmeisesti. An inconspicuous pile of the roofing material eternite. Why am I looking at this pile of roofing material? Because there's a secret door hidden behind the panels of eternite. That's why they're too orderly. No, en mä nyt tiedä, onko noin kauhean orderly, mutta okei.
Salainen ovi löytyi täältä. What is this then? A tool shed? Let's investigate. Mietittiin nyt edelleen se ruumi sinne, mutta ehkä täältä löytyy jotkut sakset tai jotain, millä sen voi ottaa alas sieltä. Koska kukaan ei nyt tajunnut ilmeisesti ottaa mukaan niitä. Traces of bone yellow powder. Get out the way or get fucked up. It's amphetamine, sweet amphetamine. Okei, ei ollut mitään kotikasvatusta, vaan tää oli ihan nyt... Tää oli joku huumelabra. Amfetamiinia täällä tehty. The lieutenant isn't studying the powder in the mirror, he's studying you. I wasn't thinking about taking it, I swear I was thinking about justice. No, ollaan nyt virallisia tässä tilanteessa. Perhaps not. This is below our pay grade, detective. However, see that ladder there? It's probably another way to the industrial harbor, no? A secret path the local kids use. Sian pääkin on tossa noin. Näköjään jotenkin kuivatettu. An empty tube of magnesola and magnesium supplement. Magnesium supplement you rub on your chest to live a happy, magnesium-rich life. Niissä me nyt sit päädyttiin jonnekin ihan eri paikkaan. Nyt se ruumi unohtui kokonaan. Eikö me päädyttiin tänne katolle nyt sitten? Toisen tapetun miehen tai kuolleen miehen takki kenties. Mikäs kauas se nyt oikein lähti kävelemään? Se pitää kiertää jostain ihan ihme kautta. Poliisimiehen viitta. Yes, it's probably yours. It bears the RCM insignia and you have a habit of being careless with your equipment. Onko se meidän oma takki jäänyt sinne? Todennäköisyys, että kannattaisiko hypätä tonne, niin on vähän huonot. Do you really think this cloak is mine? Should I go for it? I do think it's yours, yes. As to whether you should go for it... Well, it doesn't seem too dangerous. 2 meters tops. Who knows what its pockets may hide? Pitäisikö kokeilla hypätä ja ottaa toi? En mä tiedä, meneekö tältä nyt sitten jalka poikki, jos se epäonnistuu tossa hypyssä. No, musta tuntuu, että me ollaan semmonen tyyppi, joka tekee huonoja päätöksiä muutenkin, niin... Taisi mennä pielään. Tuli tommonen punainen ruutu. Joo. Päin helvettiähän se meni. Holy wow, that's high. It doesn't seem dangerous. The lieutenant must be crazy to suggest that. This is certain death. Aha. You could have died there. Shit, I'm failing you. This wasn't part of our deal. Niillä oli tämmöistä sisäistä monologia. Täällä on niinku eri tämmösiä ääniä sen päässä. Tai tämmösiä niinku eri aivojen tai tietoisuuden osia, jotka niinku puhuu sille
Ja nyt sen niin kun motivaatio tai niin kun itse tunto meni tuossa noin, kun se ei osannut hypätä tuosta noin. Mutta sitten se nähtävästi otti tuolta tota, painaa plussaa tosta, niin sitten se jotenkin jollain särkylääkkeellä tai jollain parvat sen moraaliin, se en ymmärrä. Hey, hey, what happened? It's all right, Kim. Just can't do it right now. Jättimäinen nosturi olisi tuolla. That machine is a Qualsund 1020 HK. Is it? Qualsund makes a lot of heavy equipment, but this is phenomenal even for them. What are we doing up here? Roughly close to breaking into the industrial harbor, they're about to have information for us. I thought that was our intention. Miksi meidän pitäisi niinku murtautua tänne, jos me ollaan poliiseja? Eikö meillä ole sitä arvovaltaa mennä vaan tonne? Sieltä sai taas lisää rahaa. Niin, siis tää ei uskalla hypätä tosta alas, no on se kyllä aika kehno. Täällä oli myös joku ämpäri tai joku täällä alakerrassa. Ämpäristä löytyi postikortti, no se ei nyt ei ollut kauhean tärkeä juttu. Ehkä, en tiedä. Mä nyt vähän häiritsee se, että se ruumis on edelleen siellä puussa, mutta en mä tiedä, ei kai sit ketään häiritse. Mitäs tuolla sitten on? These barrels are half full of rainwater. Onne se ilmeisesti ylätä sitten. Ihan varma, mihin tässä pitäisi mennä nyt sitten. Meidän on nyt tarkoitus sit murtautua tuonne satamaan, mutta miksi me tehtäis niin? Miksi me vaan kävellä sinne sisään? Ja ilmeisesti sinne ei voi mennä, ellei tää osaa tehdä tuota hyppyä, että sen pitäisi niinku sen verran saada itsestään irti, että se niinku jaksaisi tehdä ton hypyn. Mikäs toi laatikko? Siellä oli taas tämmönen terveysjuttu. Pitäisikö meidän mennä tonne alas nyt kuitenkin vielä katsoa sitä ruumista? Mitäs täällä tapahtuu? No niin, me ei nyt tota, me ei myöskään haastateltu sitä kahvilan manageria.
Niin tuolla Itämeessä oli nyt se postikortti. Mitäs tuolla on? Kaasupullo vai mikä? Ja siellä keli rahaa vaan. Tallessa näköjään. Okei, tässä on vielä tämmönenkin mekaniikka, että toi mun partneri menee näköjään nukkumaan. Tää peli unohti ladata grafiikan. Okei. Sitten kesti vähän, että se sai ne ladattua. Joo, toi magneesium antaa moraaliboostin näköjään sitten. Vaikin täältä on magneesiumia täällä, semmosia purutabletteja. Tästä olisi maassa. Siinä jotain jälkiä. Ei, se vaan käveli siihen. Ruumissa ei sano mitään. Eikö toi mun partnerikaan sano mitään? Tää kamera jäi nyt oudosti paikalleen. Aha. Mä voin liikuttaa ja näkeä myös hiirellä tätä mun ukkoa, mutta tää mun ukko pystyy kävelemään ton kameran ulkopuolelle. Mitäs kummaa nyt tapahtuu? En pystynyt oikein tekemään mitään. Mä en voi käyttää inventaariotakaan. Tuliko tässä joku bugi kenties nyt taas? Mikään ei nyt tee enää mitään. Mä en vois päästä pois tästä nyt. Hää? Kaikki vähän nyt bugittaa täällä. Tää peli jäi jumiin ja nyt Opsikin jäi taas jumiin. Katsotaan nyt tää auto tallensi tänne tosiaan tänne talon katolle. Joo, ja näköjään tässä on myös pulloja voi kerätä. Mä mietin aikaisemmin, että voiko tässä kerätä pulloja. Pitää vaan löytää jostain toi muovipussi, niin kuin on aivan loogista, niin sit voi kerätä pullojakin tässä. Joo, nyt tässä pitää tehdä kaikki sit samat uudelleen. Okei, tää myös osaa juosta näköjään kuin tuplakli. Tutkii uudelleen nyt nämä mestat. Täältä sai postikortin. Kans jotain rahaa piilossa. Nyt sitten, mitäs jos et jumittais, kun me mennään takas tonne ulos?
Tuolla on niin hienot varjotkin tulee tuossa. Tässä on ilmeisesti tosiaan jo, tuolla näkyy kellon aika 9.14, niin ilmeisesti tämä aika kuluu tietenkin reaaliajassa, että sitten tässä tulee yö ja päivä jossain vaiheessa, mutta... Siis tuosta kun mä painoin, niin tämä jotenkin jumitti tämä peli. En tiedä miksi. Vaikka tästä, jos mä tallennan tähän kohtaan. Kokeilen uudelleen sitä. No niin, nyt se toimii. Äsken se ei toiminut, siis se bugitti. Okei, eli maassa näkyy jalanjälkiä. Ja 6-12 paria saappaita on kävellyt tässä. Maybe more than 12, no. 8 pairs of boots have shuffled back and forth in the mud. Okei, okay. Nice. No niin, nyt tää rupes tekemään vihdoin jotain poliisityötä tässä vähäsen. Standard work boot, steel reinforced toes, number 46. Jopa pysty päättelemään tota kengän numeron tästä. Steel reinforced toes, no 40, number 44, number 43. 45 or 46? Wait, which is it? Don't know, it's a miracle you can tell the prints apart as it is. The cold must have preserved them. Okei, okay, joo, on tää melkoinen superpoliisi nyt yhtäkkiä. Sit se pystyy laskemaan tosiaan kaikki nää ihan visuaalisesti vaan. I'm pretty good at this, ain't I? You're not bad. It's as if the whole world darkens, everything else has a thin film of unimportance on it, and the tracks burn in the middle of it in a strange, beautiful way. Ei, joku 200-kiloinen tyyppikin on ollut täällä näköjään. Miksi mä sanoisin tolle, että täällä on ollut 400 miljoonaa ihmistä? The same guys are going back and forth. You see anything out of the ordinary? Light step number 41 shoe. I don't think there's any way to be sure. A heavy one, 200 kilogram imprint. Could it be the combined weight of two people, one carrying the other who's tied up? Let's say a heavily built worker carrying a similarly built, soon to be dead man. Tuossa on tietysti järkevämpää kuin, että se olisi 200-kiloinen tyyppi, että se paino tulee siitä, että se kantoi tämän ruumiin tuonne. It could have been an extremely obese person. One of them was carrying him over, possibly, yes. But why? Maybe the victim wasn't conscious. What else can you see? One soul is smoother than the other. Let's name it the odd soul. Someone operating a workbench with a pedal, like a joiner at the harbor. Or maybe a drummer. A drummer, that's stupid. So one of the people we're looking for is a drummer? No, it's not. Forget I said it. We're not looking for a drummer. Perhaps it could be a driver. A driver would wear out the right shoe before the left. The accelerator is on the right. Hyvä ajatus. Yksi epäilty voi olla autokuski. Koska... Paitsi, niin no joo, tässä maailmassa ei ole vielä tota... Tai no niin, no joo, en mä tiedä. Jos sulla on automaattivaihteet, siltikin toinen kenkä kuuluu enemmän, koska se joudut painamaan tota kaasua. Sitten, joo, ehkä jopa korostetusti.
toinen kenkä kuluu silloin enemmän, koska toisella kengällä ei ole mitään tekemistä silloin. Mutta en tiedä, onko näillä automaattivaihteet tässä vaihtoehtomaailmassa. We should keep our eyes open around the traffic jam. See whether anyone strikes out at the potential suspect. Seems prudent, no? Yes, prudent. How old do you think these tracks are? 7 days would fit the time frame provided to us by the caller who reported the hanging. It's not impossible. I pulled last week's forecast for coastal Revachol. 7 days below freezing. The day before, the day of the hanging, was the last warm day. What do you think happened here? What do I think? A mob of people brought something heavy to the tree. One of them was carrying the victim. They shuffled around, especially under the tree. Then after hoisting him up, they stood in a semicircle facing his direction. At first glance, this appears to be a lynching. I think we have a firm understanding of what happened here. We've been through all of it. Okei, okay. Aha, vettä rupesi satamaan, just sopivasti. Me ollaan analysoitu nämä jäljet. Okei, okay, eli joukkolynkkaus on tapahtunut täällä. Äijä hirtetty. Mennään haastattelemaan nyt sitä kahvilan manageria. Siitä heräsi joku ajatus. That sugary black rum stain on the counter makes you teary-eyed with joy. It's almost touching how syrupy and sticky it is. How long have you been up already? Pretty long, it's drink o'clock. Attaboy, it's coming back to him. You had your mesolimbic reward pathway worded there, not thinking about drinking all that time. It was like you weren't yourself. Actually, should I be thinking about this? Looks like drinking hasn't turned out too well for me. Maybe you haven't turned out well for your drinking. Have you thought about that? Get a goddamn rum and lemonade into yourself, boy. Or better yet, lick that stain off the counter. Okei. Okay. Nyt tämän aivot sanoo tällä, että täällä on niin kova viinanhimo, että tekisi mieli jo niin kuin juoda tai niin kuin nuolla toi rommitahra pois tuosta niin kuin tiskiltä. Ehkä mä nyt en kuitenkaan allennu siihen, varsinkin kun toi meidän työkaveri kattoo sit tossa vieressä. What happened, man? You used to be cool. Go get your boring normal person drink then. Okei. Okay. Meille tuli oikeesti nyt questiksi sitten, että pitää hankkia juotavaa. Voi perse. You should totally sing karaoke here the first chance you get. Your emotions need to be expressed. People need to know of your vast oceanic soul. My soul's cubic content in it is obscured by the hangover. Of course, at this point precise measurements of your soul can only be performed from the outside. It needs to be heard. Through a PA system. Yleensä siinä vaiheessa tee mieli vasta laulaa karaokea, kun sä oot niinku vetänyt sen drinkin, mutta täällä rupesi tekemään mieli laulaa jo niinku krapulassa aamulla. En mä oikein tiedä.
This goes well with the theory I'm developing that I'm a down-on-my-luck superstar person who is mistakenly identified as a cop for his prominent jawline? Yes, sounds likely. You should probably go on stage and pose for a moment when you're done with this thought. See if it works. Yeah. It's an idea. Mr. Gart, right? You run this place. Yes. I am Kim Kitsuragi from Prison 57. This is an inter-district investigation, so joining me from Prison 41? Se ei vieläkään muista nimeänsä. Vaihdetaan puheena, että can I have a drink? Okay. Silmeisesti ehkä muistaa, mutta edelliskerralta eikö halua tarjoilla mulle. Officer, I was thinking more along the lines of your name. What is golden orange like a forest fire but smells like liquor? Are you kidding me? Right. Now, I know it took us a while to arrive at the scene. It also took you a while to call us and report a dead body. It was you who placed the call, yes? No, I only just got here. It was probably Sylvie who called you. She usually works the bar here. I'm only temporarily taking over her duties. Do you have her number? As a matter of fact, I do. You said you just got here. From where? Are you a local? What? Of Martinez? No, I live in Jamrock. I only sometimes come here to keep an eye on the place. This is just one of the many, many cafeterias I manage. But you still know your way around, yes? In case we need directions. Yes, I know where some things are. But as I said, I don't live here. I just used to work here. And I'm not going to start working here again, if that's what you think. I didn't imply that. Detective? Right then, questions. I got this. Meidän retoriikkakyky ehdottaa mulle, mitä mun pitäisi sanoa. Ask him about the body's location before asking if he killed him. But you can still pour me a drink, right? I could if I were a bartender, but I'm not. I'm the cafeteria manager, so I won't. What's the difference? I have 3 cafeterias I manage. 3, get over it. Why did Sylvie go away? She went away because none of your business. Am I not a cop? Everything is my business. Okay, you got me. She went away because of the dead body out back and because I asked for her number. That's why Sylvie went away. I hope you appreciate that. Mystery solved. Is it? Because I thought you were supposed to be investigating the lynch and not my employer conduct. This stuff gets on my nerves. I'm a feminist. I guess I like to be thorough. Everything has something to do with everything. Good for you. Was there something else? I'd like to get back to what I was doing. Tässä ei ole sitä vaihtoehtoa, että kysy missä se ruumis oli. I don't know who killed him. I'm not the police. That's your job. Did you kill him?
Okei, nyt se ilmeisesti haluaisi meiltä maksun tosta, että me ollaan yöpytty tuolla huoneessa pari päivää. No, mä yritän häipyä vaan tästä paikalta sanomatta mitään. Ah, run! Todella smoothisti. Onnistu vieläpä. As you blow this joint, behind you a whiny voice shouts, "Real mature, man, real mature." Ai, ai, ai. No. Ehkä meillä ei nyt sitten ole muuta täällä tekemistä. Kai me ollaan haastateltu nyt kaikki täältä. Drinkkiä ei saatu vieläkään sit kylläkään. There are bottles inside. You could pick them up if you had a bag. Joo, se me saatiin tietää. Meidän pitäisi löytää muovipussi jostain, niin me voitaisiin ryhtyä pullon keräjäksi. Saataisiin ihan kunnolla fyrkkaa, koska täällä on... Onpa hieno auto. Ja tää on tosiaan tämmönen vaihtoehto maailma, niin toi auto täällä on tommonen... Vähän niinku ne vanhan ajan ekat autot, mut sit yhdistettynä ihan erilaiseen designiin. I like it. Before you stands a motor carriage, the bodywork is covered in blue and with white livery bearing the number 57. Vapor emanates from the large engine on the back of the vehicle. It hasn't had time to cool off yet. Joku on ajanut kolarin täällä, nähtävästi. Se oli se, mihin mä heräsin. This must be the infernal machine that tore you from oblivion. Täältä sai työkaluja. Ehkä me voidaan niillä työkaluilla ottaa se alas se ruumis vihdoinkin. Toi sorkkarauta, eikö se ole? Se pitää olla kaikissa peleissä. Chain cutters. Flashlight. Pick up the radio. The soft purr of electrical kittens, radio waves cast far and wide over the metropolis. A woman's voice greets you through the static. This is precinct 57. Hello, Lieutenant. How may I assist you? Ei kun siis mitä ihmettä, se on ton toisen poliisin auto, niin tietenkin joo. Ei se oo ajanut kolaria päin tota, se on vaan pysäköinyt sen tolleen kummasti, tolleen vinoa. Niin, se on tän Kitsuragin auto. Ja se on poliisiauto, sen takia siellä on poliisiradio. Aivan. Could you connect me to the 41st precinct? I have something I need to report.
10-2, 10-5. This is 41st. Come in, over. Ten four, station 41. I got an urgent business. Over. Just reporting in. Over. I need to report my badge missing. 10-9. Over. My badge. I can't find it anywhere. Basically, it's gone. Is it him? What does he want? Says he lost his badge and needs to report it. He what? He lost his badge? Dick fucking Mullen, who do you think? Okei, nyt me saatiin tietää meidän nimi. Se on Dick fucking Mullen. It's Officer Dick. Mullen from the bestseller Dick Mullen and his lost identity. Okei, ei, ei. Se olikin vain joku populaarikulttuurin viittaus. Dick Mullen is not your name. It's the name of a fictional detective who would not lose his badge. Mm. Ei, nyt he nauraa mulle siellä. Come on, operator. Tell them to stop. This is serious. Of course it's serious. He lost his fucking badge. Is he fucking kidding? The whole station's gonna be dicked for this. Mullen dicked us. Can't we just move on? I want to get it reported and be done with it. Yeah, me saatiin level uppi. 10-4, I hear you, officer. I'm just going to make a note here that you are in pursuit of your misplaced badge. Over. Fuck me, Mac. Come here, you gotta hear this. Dick Mullen lost his badge. Supercop here lost his badge. Could you all please just stop saying lost his badge for a moment? Kyllä nyt vittuilee tälle. Enough with this now. I have other things to discuss. No niin, nyt paljastuu, että se on menettänyt pyssynsä kanssa tässä niinku kännisekoilussa. Holy fuck, you don't know where it is, do you? I don't have my gun. No, it's gone. It's not fucking on you. Okay, mä voin valehella niille, että en mä oo hävittänyt mun pyssyä mihinkään. Yes. Lying over the phone, it's easy. Just like say it like it's the truth and then it becomes it. No, of course I didn't lose my gun. Siellä sanotaan, että Suomi kun ajattelee mitä poliisit tekevät, niin ovat enemmän järjestyksen valvojia. Aika harvoin tapahtuu mitään tosi vaarallista. Niin. No onhan niillä kuitenkin aseet mukana, mutta joku uutinen oli, että ne oli siis ampuneet jonkun tyypin Helsingissä, joka oli jo antautumassa, mutta sitten ne oli jotenkin niinku, joku poliisi pelkäsi, että se ampuu niiden koiraa, että se oli joku asemies, mutta se oli niinku jo laittamassa, että pyssyy maahan, mutta sitten niinku, sit ne antoi käskyn, että ampukaa se jollain tarkkuuskiväärillä. Et kyllä Suomessakin sattuu sellaista, mutta toki joku aseväkivalta on täällä hyvin paljon
vähäisempää kuin jossain muissa maissa. We're all glad to hear you've not lost your gun, officer. Do you need further assistance? Over. Nyt tulee jo yö täällä, ilta pimenee, kun tää juttelee täällä radiolla vaan. Ten ten, over. Pitiks mennä soittaa sille naisellekin vielä, Sylville? Ei vastaa puhelimeen. No nyt se vastas. I have Sylvie Malaika on the line for you. Hello, this is the police calling. I have some questions for you about your last days at work. You quit your job at the Whirling. Why? Okay, did you leave because of God? He told me he asked you out. Are you saying it didn't happen? Please don't bring God into this. It's none of your business. Was it you who called the police? Why didn't you call? Didn't a corpse behind your workplace bother you? I meant us. You should have called the police. No one calls the police. The union would get angry. What do you mean by that? No, what the union says goes. People listen to them and they take care of their own, which is like everyone here. Okay, ammattiliitolla on ilmeisesti aika paljon valtaa tässä kaupungin osassa. Ne on niinku hoitaa asiat ja järjestyksen valvona itse. Mut niillä oli kaikilla työbultsit niillä hirttäjillä, että ehkä ammattiliitto on hoitanut tässä myös jonkun rikkurin pois päiviltä tai jotain. En tiedä. Is she speaking truth? The union is the law around here? Legally no, in reality yes. Martinez is de facto policed by the dock workers union. Mielenkiintoista. Ahtaajien ammattiliitto on niinku täällä valta-asemassa todellakin. I see. Maybe there's something else you can tell me about. You know who made the call. Liitolla on yksi puhelin tässä kylässä, kellään muulla ei ole. Okay, next question. Have you seen my badge? Yes, I know you. Who are you? A police officer, the law. Wait, how did you first learn I'm a police officer? You told me back in the Whirling. You told everybody. And showed us your badge. My badge is missing. Have you seen it anywhere? Hmm.
No me tiedetään, missä mun uniformu on. Se makaa siellä jossain katolla. Mihin mä en uskalla hypätä, kun mä oon liian arka. Have you seen my gun? Okei. Ilmeisesti mä oon sit tuolla baarista jossain niinku heilotellut kaikkea mun virkamerkkiä ja pyssyä. And what did I do? You're waving it around in everyone's face, begging them to describe it. You said it calms you. And then you started making suicide jokes. It got pretty graphic. Okay, hauska vitsi laittaa oikea ase ohimolle ja leikkiä, että mä ammun itteni. Toimii varmaan hyvin. Oi ei. Yes, but what happened to my gun? Guns can't buy money, but money can always buy guns. No siinä oli kans hyvä tota viisaus tähän iltaan. Ehkä mä oon vienyt sen kanikonttoriin mun ase, virka-ase, lunastus. Toimistuu, että sit saa lisää fyrkkaa, millä ostella viinaa ilmeisesti. Aika paha. Wait, why does she seem angry with you? Bye, Sylvie. Katsotaan, mitä toi Kitsuragi kuuntelee radiosta. As always, it's DJs Mesh and Flatio, and you're listening to Speed Freaks FM, bringing you the hottest, the nastiest, the most vulgar. Lokitkin pelästy. Speed Freaks FM, huh? Pff, ei halua myöntää, että se kuuntelee noin noloa radiokanavaa. Right, you don't want to get into this, no problem. I'm done with the radio now. You, my friend. Ilmeisesti on itsekin ajanut tällaista autoa. Missä on järkeä, koska jos tämä on poliisin auto, niin varmaan siellä on sitten itsekin ajanut tällaista poliisiautoa. Selvä. No. Nyt ollaan saatu ilmoitettua, että ollaan hävitetty kaikki meidän tavarat, mutta me saatiin myös level upi, niin katsotaan nyt sitten tässä me voidaan kehittää tätä meidän hahmoa jotenkin. Tässä on vaikka mitä eri juttuja, mitä kehittää. Auktoriteetti voisi olla hyvä, että ihmiset
uskois, mitä mä sanon niille. Toi empatia oli kans äsken, niin kun se ei ihan toiminut, se oli aika alhainen, mut... Pitäisikö mun toisaalta kehittää sitä mun... Olisiko se ollut toi savoir faire, niin tota, kun... Se ei osannut hypätä alas sieltä, edes sieltä kielekkeeltä, missä oli vaan pari metriä matkaa, niin tota... Pitäis ehkä nyt kokeilla kehittää sitä, niin tota... Päästäisi tässä eteenpäin tässä pelissä. It also makes you a cooler cop. No niin. Toivon mukaan toi oli se, mitä mun piti kehittää. Jos ei, niin no ainakin mä oon sit... Kova disco kyttä. Tota psyykettä pitää kyllä seuraavaksi kehittää, mut no joo, en tiedä. Olisiko siinä nyt sit ollut kaikki? Asfaltti on mennyt rikki. Täällä on maanjäristyksiäkin sitten täällä kylällä, en tiedä. Postilaatikkoa on ammuttu. Hyvä postilaatikko. Hyvä laatikko. The box seems happy. I feel you, mail collection box. The mail collection box seems cathartic, thankful even. So do you. You shudder and you swallow. Okei, okay, meillä oli tosi tämmönen emotionaalinen kokemus, tämmönen samaistumisen kokemus tämän postilaatikon kanssa. Me ollaan molemmat kaltoin kohdeltuja tässä maailmassa, me ollaan molemmat koettu paljon, mutta silti me seisomme edelleen. Me emme ole kaatuneet. Erittäin, erittäin syvällistä. Mä olin nyt joku leikkuri, pystyisinköhän mä leikkaamaan ton ruumiin alas tuolta. Tuolla on myös joku tommonen... Niin kuin kattoterassi. Mitenhän tuonne pääsis? Tähän ei kyllä tuu mitään uusia vaihtoehtoja. Pystyis mä jotenkin käyttää täältä Itämeistä tätä? Mä pystyn laittaa käteeni tän näin. Nyt se on mun kädessä. Mut en mä ilmeisesti pysty käyttämään noita leikkureita tohon. Se on liian korkealla. Varmaankin. Hetkonen, onks tuolla jotain? Okei, tohon pitäisi laittaa se sorkkarauta nyt ilmeisesti sit käteen, niin sillä voisi saada ton auki ton roskakatoksen. Ehkä. Mut se on erittäin
erittäin epätodennäköistä, koska ilmeisesti mä en oo niin voimakas, että mä saisin sen revittyä käsilläni auki. Eikö noista lapsistakaan nyt ole mitään hyötyä? Onko se vain ihan sekaisin koko? Look, I have questions for you. Alright, entertain the cool now. Show me what you got. What you got there? What you got, huh? Show me what you got! Niin, siis sitä löytyy amfetamiinia sieltä, eli nämä skidit on varmaan vetänyt sitä amfetamiinia. Kuno, I found your shack. I phase shifted through the roofing material. What was with the pig head? Cool pig head. I liked it. I got one too. This one. It's shit. Ai ai. Pitää olla vähän tällaista omaa itse ironista suhtautumista. Well played. No one saw that coming. I found a plate covered with powder residue. Know anything about it? That's where Kuno gets his daily hit of electric. Kuno's Shazam. Kuno raised the fucking lightning in there, pig. What's with the tube of magnesium, Kuno? It's a vitamin, pig. Don't you know anything? It's magnesium, right? Come on, it's just magnesium. Don't mystify it. Ei magneesiumilla kyllä krapula lähde. No, ehkä tässä vaihtoehto todellisuudessa lähtee, mutta voin kokemuksissa sanoa, että ei lähde. Mutta magneesium on tietysti muuten hyvä, se on lihaksille ja tolleen noin niin kuin ihan hyvä syödä magneesiumia. Is that my code out there? Huomasin, että oli myös Doomia tuossa joku aika sitten pelannut. Oliko kyseessä mikä WAD kautta modaus? Se WAD oli siis, kun mä oon pelannut Master Levels for Doom 2 läpi, niin siinä on sellaisia niin kuin leveleitä, mitkä on mukana siinä kaupallisella CD:llä, ja sitten siinä on sellaisia leveleitä, jotka niinku ikään kuin kuuluu samaan kokonaiseen, mutta ne ei ole päässeet siihen kaupalliselle CD:lle. Ja mä oon yrittänyt pelata niitä siinä järjestyksessä, että mä pelaan sekä ne ilmaiset että ne kaupalliset levelet läpi. Niin kuin siinä järjestyksessä, kun ne on alun perin ajateltu. Ja mä oon nyt siinä Cabal-kohdassa, sit mulla on 2 vadia vielä siitä, niin mä olisin päässyt sen läpi. Sit vielä ne loput levelit, randomit levelit tuolla Master Levelsissä, niin sit mä olisin päässyt sen koko CD:n ne kentät läpi. Mutta että sit mä yleensä aina maustan niitä silleen, että mä laitan jonkun. Viimeksi taisi olla joku Doom RL Monsters Packi siinä päällä, että tulee niitä satunnaisia monstereita, että ne ei ole aina ne samat monsterit, niin sit niitä on kiinnostavampi käydä läpi niitä leveleitä, kun se aina arpoo sinne yllätysmonstereita mukaan. Mut se oli semmonen. Melkoinen juttu, sieltä tuli hirveä määrä kakovia demoneita ja oli vähän vaikea kenttä, mutta sehän on ihan hyvä haaste. I've heard enough of this.
Your kids often play in this yard. Right, Pig, this is where Kuno plays with his wooden choo-choo. Fuck do you want with it? The ladder, ever climb it? So, would you say that the ladder is unclimbable? No, en nyt saanut houkuteltua tätä skidia kiipeämään sinne. Hold on, the gardener used to work there? You mean the young woman by whirling in rags, that gardener? Okay. Ja mä ajattelin, että se Castlevania Doom-modaus on ollut jo aikaisemminkin. Ainakin mä oon nähnyt siitä jotain juttuja aikaisemminkin kyllä, että siis se, niitähän on useita, on myös semmoinen Splatterhouse-modi, mikä tekee kans siihen sen. Ja Doom-modauksia on oikeastaan niin loputon määrä kyllä, että Mega Man Doomkin löytyy ja siis mun mielestä Super Mario Doomkin löytyy ja kaikki näitä vanhoja klassisia pelejä tehty uudelleen sillä enginellä, mutta Castlevania ei ole mulle itselle niin tuttu, niin se ei ole niin kiinnostava mulle, mutta pitäisi ensin pelata ne Castlevaniat, että niin kuin tajuaisi ne kaikki jutut, mutta klassinen toi piiska ruoska siinä on ja kynttilöistä saa bonuksia niin kuin Castlevaniassa. I was wondering about that trash container. Someone might have stashed something in there. Maybe there's even a lead. The body. What do you know about it? You know who he was? Nähtävästi ei. So you don't know anything. You know how it got up there? So you didn't see it happening. Okay, where did you go then? Kuno was in fucking Night City. Onkohan toi joku kyberpunk-viittaus? There is no Night City anywhere. That sounds like the name of a city in some pulp science fiction novel. En veikkaisi, toi on kyberpunk-viittaus. That's a fictional city name. Night City doesn't exist. Have you seen anyone suspicious around? Yeah, you tell the fägäri, Kuno. Tää on suomen kielen sana täällä välissä, fägäri. Itse mä en oo kuullut tätä sanaa pitkiä aikoihin. Yläasteella saatettiin käyttää fägäri, vitun fägäri. Oi ei. Hauska. More on this later. Vähän niin kuin uudessa Blade Runnerissa on se kohtaus, missä se suomalainen näyttelijä on siinä. Sitten se yhtäkkiä ihan randomisti sanoo vaan, että toi jätkä on vitu vaarallinen, se on vittu Blade Runneri. Oli vähän yllättävä, mutta ihan hauska juttu siellä välissä.
More on this later. Right now, let's talk about something else. I gotta ask, who is Kuno? Clearly the kid's using the third-person perspective as a shield. Interesting. You refer to yourself in the third person to distance yourself from the situation. Hyödyttömiä tyyppejä. Hear that magnesium, that's what you're lacking. The lack of magnesium has you slouched. I need to mag it up. You need to get so magged up. You probably had 2 heart attacks and a minor stroke already. You're saying I need to become a magnesium-based life form. Yes, if you want to live, you need to evolve. You need to ascend the carbon barrier. Go to the apothecary and buy insane amounts of magnesium. It will reverse the damage to your circulatory system. Niin, täällä on tällaisia erilaisia niin kuin ajatuksia, mitä tämä voi kypsytellä ajan mittaan. Siinä alussa mä muistin jotain jostain vanhasta diskolaulajasta, Guillaume Le Millionista, ja nyt se on, niin kuin, se on kypsynyt tuolla mun päässä. Mä oon 63% ajatellut sen ajatuksen loppuun. Sitten siitä ilmeisesti tulee joku aha-elämys, sit kun se on valmistunut, mutta siinä kestää tietty aika. Tässä sanotaan, että vielä 1,5 tuntia kestää ajatella tätä. Mutta nyt mä sain toisen ajatuksen, joka on magnesium-based life form. Ja tuli vaan mun päähän ilmeisesti. Ja mä voin nyt sitten ruveta kypsyttelemään myös sitä, mutta ilmeisesti mun pitää odottaa, että tämä edellinen ajatus on vähän niin kuin valmistunut, niin... Sitten mä voin ruveta miettimään tuota toista juttua. Jos Ghosts and Goblins on tuttu, niin siitä voisi saada myös hyvän Doom-modauksen. Miksei? En tiedä, mitä eri aseita siinä on. Kai siinä oli eri aseet, mitä voi valita. Castlevaniassa ainakin oli. Sitten mitä mä haluaisin kanssa pelata on semmonen joku... Mikähän se oli? Joku The Fall vai The Ruins vai mikähän se oli, mut joku tommonen... Semmonen post-apokalyptinen Doom-modi, se näytti aika hienolta. Maailmanloppumeiningiltä taas. Ja onhan niitä. Mulla on ihan hirveä määrä kaikkea vadeja ja modeja, mihin pitäisi perehtyä jossain vaiheessa, mutta... Mä menen järjestyksessä. Mä pelaan eka ne kaupalliset ja puolikaupalliset läpi, niin sit mä voin enemmän perehtyä niihin tyyppien tekemiin. Siis mä yritin saada sitä Pirate Doomia toimimaan, mutta mä jotenkin... Se ehkä vaatii jonkun vanhemman GZ Doomin version. Se ei jotenkin lähtenyt käyntiin sillä mun uusimmalla versiolla. A heap of snow melts in this wheelbarrow. Meidän piti kysyä tuolta... Fuck the police. Meidän piti kysyä tuolta Gardnerilta, että mitä se on maaliskuussa ryhtynyt täällä oikein puutarhaa hoitamaan. Pigs go home! Täällä ei tykätä poliiseista. It's raining again. It was clear just an hour ago. Tell me, what exactly have you been doing in your greenhouse in March? Onks toi sit sen amfetamiinin takana oikeesti? Snow has nutrients in it.
Ei kuulosta kauhean todennäköiseltä. Pitää katsoa sitä vihaisesti. Epäilevästi. Stop looking at her. Look around. What do you see? A traffic jam? Pitääks toi meet silmällä? Niin onks toi joku semmonen, että se on palkattu tohon kattomaan, milloin poliisit tulee, ja sit se voi infota muille, että nyt kytät tulee, menkää piiloon. Now you know, the locals are keeping tabs on you. What is this fuck the police business? The street sign, it says fuck the police. What about that other sign, pigs go home? Who are these pigs? Pig is a widely used term for members of the police. It's not loving. No, joo, tiedetään kyllä. No ei tää nyt kyllä tuonut meille mitään lisätietoja. Duke Nukem 3D oli kai myös innostuttu ottaa mallia noista modeista esim. Life is a Peachissä. Joo, mä itseasiassa kanssa latasin tässä myös Duke Nukem 3D, noin kaikki DLCt ja, tai no ei DLCt, mutta ne lisälevyt ja modit. Ja siis mä yllätyin, siis sieltä löytyi muun muassa semmonen kuin Penthouse, joku Dukes Penthouse tai jotain tuollaista. No okei, mä ajattelin, että se on niinku vai jonkun tekemä modi siihen tai joku tämmönen näin, mutta siis se oli oikeesti siis Penthouse-lehden ja GT Interactive, eli tämän Duke Nukemin julkaisijan niin yhteistyönä tekemä niin virallinen lisäleveli, mikä on tehty Penthouse-lehden kanssa niin silleen, että siinä oli otettu niin näitä pornotähtiä ja laitettu siihen Duke Nukem 3D:hen. Että se oli niin sellaista kamaa, että sitä ei voi näyttää tässä striimissä, koska niin ne oli aika niin sellaista full frontal nudity löytyi sieltä ja silleen, niin kuin, että okei. Mutta aika jännä niin kulttuurin niin kuin, pelikulttuurin ja tällaisen miestenlehtikulttuurin niin kuin yhteen törmäys. Ei tuu heti toista mieleen ehkä peliä, missä olisi niin kuin joku pehmopornolehden lisäleveli. Ehkä sellainen on, mutta aika jännä. Dudes from the lorry have hazardly littered the surroundings. Onpa hieno ratsastajapatsas. Pää on vähän irti tuolla hepalla. Tuolla joku lakko käynnissä, tuolla on joku kyltin kanssa. Welcome to Rivachol. Racist lorry driver. Ja heti suoraan ilmoitetaan, että tämä kaveri on sitten muuten rasisti. Why are you addressing my partner like that? Don't you welcome to Rivachol me. My grandfather came here from a 3,000-year-old racist isolationist culture, while your ancestors came to this island mere 300 years ago. Every school of thought and government has failed in this city, but I love it nonetheless. It belongs to me as much as it belongs to you. You tell him. It's men like you who keep Rivachol divided, making it that much harder for everyone to climb out of this post-war limbo. Okay, täällä on ollut sotakin jossain vaiheessa. Tässä on kyllä mielenkiintoinen tämä historia tässä maailmassa, mutta kaikkea on tapahtunut. He's right, you're undermining our best shot at real self-determination. Kauhea tämmönen debatti, se tyyppi sanoi yhden lauseen vaan niinku
Se ei ole sanonut vielä mitään tapasta. Oh, come on, man. I just said welcome to Rivashol. It's a lorry driver thing. I know exactly what you meant. You think my kind doesn't belong here. That I should watch myself and behave. But you see, I'm an officer of the RCN. It's actually my job to make sure you behave. I would advise you to remember that. Fucking A, Kim, I've got your back. Mä oon pitänyt tukea kaveria, että rasisteille ei anneta periksi. You two make a cute couple, you know that? Now that that's settled, we have a couple of questions. Whatever you say, officers. What are you hauling? Joo, ahtaajat on lakossa näköjään. Kaksi kuukautta lakossa. No se on aika pitkä aika kyllä olla lakossa. Omenoita. Apples is exactly the kind of thing you'd say if you had something to hide. Sounds like a cover story to me. Oh, so they grow apples in Grad? In fact, Yakokata is a desolate wasteland whose name literally translates to Zone of Ecological Catastrophe. It features no scenic vistas and supports virtually no plant or animal life. Okei, okay, tää äijä on full of shit. Tää valehtelee nyt tästä omenakuljetuksestaan ihan selvästi. Yakokata is not in the south, and they definitely don't grow apples there. Yes, that's who? It's literally in the name, Zone of Ecological Catastrophe. Niin joo, Yakokata, eli ekokatastrofi, joo, joo. Makes sense, I guess. Those degenerates from Grad. Okay, so it's an ethnic slur. So, can I see the apples? You said something about the rights and privileges of lorry men. What's a carter? Someone with a cart. What did you think it was? No, aivan. Mä en oo ikinä ajatellut, että nimi Carter. Sehän on niinku monessa amerikkalaisessa yhteydessä ja englantilaisessa. Että se tulisi niinku sanasta cart, niinku että se olisi kärrittäjä. En tiedä, onko se oikeasti se etymologia. So he was a garbage man. So you're in a carter's guild. Okei, okay. Tässä on sekä kiltasysteemi että ammattiliittoja. Kiltahan on vähän eri asia kuin ammattiliitto, että killan jäsenet opettaa myös sen eteenpäin sen ammattinsa. Se on niinku vanhempi juttu. Jump Jams, a popular music mag. Most able-bodied men, this is your host, a top 10 list. Täällä olisi niinku lehtikioski.
Lisää magneesiumia. Tää menee nyt koko ajan ihan eri raiteille tää homma. Taas se unohtui kokonaan se ruumis. Täällä on nyt siis joo lakko käynnissä. Onks tää joku lakkokenraali? Näyttäis siltä. Bastards! We have a right to work! Eikö tää on rikkurien johtaja, voi perkele. What's going on here? Hold up and stay frosty, everyone. Cops are here. Here to fuck with us? Beat the honest worker down? Why should I? We're here to fight for a cause. Stripes usually have problems with people who have causes. Eihän poliiseilla nyt rikkureiden kanssa pitäisi olla mitään ongelmia. Eikö se ole pikemminkin just toisinpäin, että ne hajottaa lakkoja enemmänkin? Rikkureiden ja poliisiin pitäisi olla samalla puolella. Good! We're fighting for a cause here! Right. Besides, we're not that different. It helps the people see us talking. Cops and strikebreakers together. Shows authorities are on our side. Builds confidence. I don't think I've chosen any sides yet. Might be time. Don't let the fat bastards tread on you. Cops tend to side with the higher-ups, but you're essentially still workers. Tosi mielenkiintoista. Nyt päästiin tähän debattiin, että ovatko poliisit työläisiä, mikä on niin kuin, mistä on kirjoitettu monia sivuja ja kirjoja. Niin kuin, koska poliisi niin kuin toimii valtion väkivaltakoneiston instrumenttina, niin vaikka se tulisi työväenluokkaisesta niin kuin taustasta materiaalisesti, niin lakkaako se olemasta työläinen siinä vaiheessa, kun se asettuu niin kuin tämän koneiston osaksi? Pettääkö se niin kuin oman yhteiskuntaluokkansa? Tämähän on niin kuin debatti, joka on edelleen käynnissä. I don't trust cops, but I can see you understand the right to work! Right to work! What kind of a cause are we talking about? Rights of people, rights of workers, to have gainful employment, to make a salary, and feed their families. I have some questions for you. Maybe you should ask them the questions. Like why we're not allowed to make a living here. Shame on you! We have families to feed, you piece of shit. So do we, scab. Okei, nyt lakkolaiset ja rikkurit rupes tappelemaan keskenään. Who are all these strike breakers? What exactly is your goal here? You're unable to breach the entrance? Head measurer. I don't know how the union has a trained killer up there, but that one's no joke. Vanha kunnon union thugs meininki. Tässä olisi selvästi mahdollisuus niin kuin auttaa noita lakkorikkureita pääsemään läpi tuosta niin kuin barrikaadista. Ses grih.
Greater Revachol Industrial Harbor. Toi pitää niinku silmällä noita, että noi ei pääse tänne. Scab? I'm not a scab, I'm a cop. Vielä pahempi. I was just messing with you. No one's ever seen a cop scab. Imagine, you cops going on a strike, but then another cop comes in and says, let us cop for less money. Speaking of, what brings the RCM here, to the Wild North? Come to see the strife? I've come to Martinez investigating a murder. It's actually very fun and easy. You're right, it's almost impossible. I'm 91% sure I'll never get it solved. I have no idea what I'm doing. ehkä pitäisi olla tota, niin kuin rehellinen sille. Tää vaikuttaa ihan semmoiselta stand-up guylta, niin olla rehellisiä kerrankin. That's okay. I have no idea what I'm doing either. I don't even know what day it is. Okei, selvä. What's the strike about anyway? I need to know what's behind these gates I'm exploring. That simple, I just walk in. I walk right past Measurehead and go in. Past Measurehead? Yeah, it's a 2.5 meter tall 70s supremacist there. Walk right past him. Okei, okay, toi on joku jättiläistyyppi, joka pitää täällä. Niinku, ettei kukaan pääse tonne. So you're saying it's actually quite difficult. Has any of the scabs tried converting to his worldview? Sitä on ristiriitaista, että tuolla on tämmönen nationalistinen niin kuin ylivalta-ajatus sit kuitenkin, että ei nyt kauhean työväenliikkeen, niin kuin, työväenliikkeen pitäisi pitää yhtä silleen, eikä olla niin kuin, että joku toinen kansallisuus on toista parempi. Nice talk, gotta get moving. Okei, okay. Ei tää nyt. Mä nyt tiedä, kannattaaks mun nyt lähteä tonne vielä sekoilemaan. Mitäs tuolla on? Mä en vieläkään saanut edes niinku alas sitä Ukkelsonia sieltä. Now they store booze. Täällä on joku auto. Ettei sulla ole moottoriton auto. Foreign car, kept in good condition. Ehkä mä en sit vaan näe sitä moottoria tossa. Estas Raiko, one of the finest Ziemsk made motor carriages ever. An oldie, but a goldie. Who drives these? Let me guess what happened last time, King. Blue and white are the colors of Ziemsk. Someone painted it, got a Ziemsk mad, and boom, murder happened. No niin, hyvin arvattu.
joku rekkakuski värjännyt autonsa väärän väriseksi, niin kauhean joku joukko murha tapahtunut sitten sen takia. Hate to correct you, Kim, but only 4,395 people were on that protest. Who are the Zims community? What did they sentence the killers to? Nyt jostain tulee semmonen haju, ihan niin kuin joku polttelis kanjaa jossain, mutta mä asun viidennes kerroksessa. En mä tiedä, voisiko se tulla ulkoa tänne. Ehkä mä kuvittelen sen. He studies his reflection in the car window. 4 years for murder in Reunion. Kim, could our hanged man have been the driver of this car? My initial guess is the two are unrelated. Interesting. Before we proceed, I've got an opinion on this paint job. They should have left it baby blue. Okei, semmonen homma. Hieno kyllä tää autokin. On itseasiassa vielä omituisempi tää patsas kuin mitä mä ajattelin. Tää niinku on jotenkin ihan ilmassa tuolla. Ehkä siihen on osunut joku pommi tai jotain. Jos täällä on ollut sotakin. Who is this? Philippe III, the Squanderer, the greatest of the Philippian kings of Revachol, son of Philippe II, the opulent father of Philippe IV, the insane. Okei. Okay. Philippet tuntuu olevan tota aika huonoja kuninkaita sitten. Yksi hämmentävän erikoisin striimisivu, mitä on Twitchistä löytynyt, on Haminan suurlippu. Ehkä jos sitä lippua haluaa muuten katsoa, niin eikö se voisi olla jossain muualla kuin Twitchissä näkyvä? Niin se jonkun... Siis oliko se sen jonkun demarin se ihme käsittämätön suunnitelma, missä ne niinku sit palkkasi jonkun venäläisen firman niin kuin rakentamaan jättilipu jonnekin, ja sit piti tulla jonkun lippunäyttelyn niin kuin joku vetonaula, mutta sitten jotenkin sitä lippunäyttelyä ei ikinä saatu aikaiseksi tai jotain. En mä tiedä, siihen käytettiin kaupungin rahoja hirveästi. Ja se oli vaan siitä, että se tyyppi tykkäsi lipuista. Silleen, aika tosi randomi tarina. Silleen. Toisaalta hauska, että on niin kuin noinkin satunainen juttu on olemassa, mutta sitten taas toisaalta en mä tiedä. Ehkä sen rahan olisi mennyt käyttää jotenkin paremminkin, mutta... ai. Mutta hauskaa, että se on näköjään myös Twitchissä sitten. No. Haminan kaupunki kiittää. Ehkä ne haluaa ehkä ne houkuttelee Twitchin käyttäjiä sitten turismiin sinne katsomaan sitä tai jotain, en mä tiedä. Tosiaan, jos sä oot nähnyt sen jo Twitchissä, niin haluat sä nähdä sen siellä paikan päällä? En tiedä. Kuulostaa hyvältä striimiltä kyllä. Siis Elinkeinoelämän keskusliiton YouTube-kanava on myös, niin kuin, siellä on semmoinen live-striimi, mikä vaan niin kuin, kuvaa Helsinkiä sieltä niiden Elinkeinoelämän keskusliiton jostain rakennuksen katolta. Se on myös todella tylsä striimi, mutta semmoinen nyt on jostain syystä olemassa sitten. Jos haluaa katsoa, minkälainen sää on jossain Helsingin rannikolla, niin ehkä sieltä voisit vakoilla sitten. As you look up, you notice something about the statue. There are some odd indentations on the king's chest piece. What did this king do? Old Sumptuous Philip was known for his profligacy.
Mikähän on profligesi? Siinä on tota sana, mitä en tunne aikaisemmin. Mikä on oudoin striimisivusto, mitä olet Twitchistä löytänyt? Mm. Siis noi on hauskoja, noi on sellaiset, toi, ne ei nyt ole niin outoja kyllä, mutta tota, sieltä tulee esimerkiksi noit vanhoja riftrakseja, missä ne katsoo paskoja leffoja ja sitten niinku laittaa niitä sellaisia kommenttiraitoja niihin, niin siis ne pyörii siellä ikuisesti, että ne aloittaa aina alusta sen. Niitä oli ihan hauska katsoa jossain vaiheessa. Mä luulin, että ne tekee niinku livenä sitä, mutta ei, ne on kuitenkin vain esiäännitettyjä juttuja, mitä ne vaan pyörittää siellä. Ja sitten joskus mä katsoin jotain tyyppiä, joka korjasi autoja siellä, niinku, että sillä oli tota tuolta niinku omalta autokorjaamoltaan semmoinen live-striimi. Päivästä toiseen se siellä sitten vaan niinku fiksaili niitä, mutta nyt se on vähän out of the place. Ei oikeastaan kuulu Twitchin kategorioihin. No joo, en mä tiedä. Nykyäänhän Twitchissä on kaikki, niin kuin mitä tahansa kategorioit melkein, kun katsoo, että kai sieltä nyt joku käsityö tai veksilogia, mikä on lippu tota juttu, en tiedä. Kyllähän niitä löytyy kaikenlaisia nykyään. Ja IRL, in real life, siihen kategoriaan kuuluu kaikki, mikä on todellisessa elämässä, että eikö se näin mene? He blew through the whole national treasury, starting the decline of one of the penultimate century's greatest superpowers, the suzerain of Revachol. Ja sitten tietysti kaikille poliitikoille on kanssa jotain Twitch-juttuja, niin kuin jollain Bernie Sandersille ja jollain tota, Trumpillakin taisi olla. Trumpi taisi saada bännit myös Twitchistä. En sitten tiedä, onko se hirveästi Twitchaillut täällä, mutta tota. Oi voi. Nyt tää jaarittelee vaan jostain muinaisesta kuninkaasta. Joka on ilmeisesti kuluttanut koko valtakunnan rahaston. Vähän niinku Sheikki Ali Hassan, se käänsi kansan kassan. How did he manage to blow through the entire national treasury? He had his bedroom converted into a treasure chamber where he stored unfathomable wealth. Kruger runs, bars of gold, ornate weaponry, armor and various chalices. Aika iso tota, niin kuin makkuuhuone sillä on täytynyt olla, jos on siinä pystynyt tallettaa koko kansakunnan varat. There were whispers he slept on a huge pile of gold-tipped feathers like some obese dragon instead of a bed like a normal person. There's no way that's true. But wait, you haven't even heard about his fabled cocaine addiction. The what now? You see, old Philip wasn't just good at squandering the national treasury. He was also a prodigious snorter of nose candy. This is a lot to process. So he was addicted to nose candy, a bloated druggy. That's what the revolutionaries said 150 years later, right before they emptied out the royal mausoleum and dumped his majesty's mortal remains in the Insul Indian Bay. Okay, where's he buried now? Beneath the cold waters of the bay, thrown there by the revolutionaries. Ja täällä on ollut joku Ranskan vallan kumoustyyppinen. Kommunardit on tulleet ja räjäyttäneet tämän paskan kuninkaan tota, patsaan. And further damage during the landing of the coalition's airships during the turn of the century revolution, when Martinez was leveled. Okei. Okay. Tai ilma-aluksi ja joku toinen vallankumous. Vitsi, tässä on kyllä tapahtunut kaikkea täällä menneisyydessä. Most historians think the coalition's hasty landing of may have ultimately saved the statue. If the commoners had more time, they would have reduced it up to even finer pieces. Hmm.
Niin Haminan suurlipulla ollut tarkoituksena oli joku Euroopan maailman korkein lipputanko, että jotain maailman ennätystä siinä oli yritetty. Niin siinä taisi olla jotain sellaista. Siis jossain ihme Azerbaidžanissa tai jossain siellä päin olevassa maassa on mun mielestä joku semmoinen ihan jättiläismäinen lippu. Ei se kuitenkaan mun mielestä ollut niin iso. Tosin voin olla väärässä, mutta kyllä siinä jotain sellaista oli, joku semmoinen vetonaula juttu siinä oli, että niin kuin sitten kaikki tulisi mukamas katsomaan sitä ihmeellistä lippua. Ja tosiaan sitten siinä oli tarkoitus sen ympärille rakentaa semmoinen niin kuin lippunäyttely, missä olisi koko maailman liput lipputangoissa, mutta ei kuitenkaan niin isoja, vaan että ne olisi normaalikokoisia lipputankoja. Mutta sitten siinä oli hirveät ongelmia sen lipputangon rakentamisessa, että se saatiin niinku rakenteellisesti pysyväksi, ettei se niinku kaadu sieltä ihmisten niskaan, ja sitä ei voinut käyttää moneen vuoteen tai tuollaista. Noin hirveä ruljanssi, mutta nyt se ilmeisesti on sitten saatu pystyyn, että sitä kehtaa myös kokeilla. Ja näyttää tuolla Twitchissä sitten sitä hienoa lippua. Some years ago, a group of liberal, artistically inclined individuals thought it would be ironic to restore the statue of the most wasteful ruler of Revachol in the poorest part of the city. The statue is supposed to capture the moment it was blown apart, like an instant frozen in time. Okei, eli se on niinku tarkoituksella, se on niinku taiteellinen visio, että se on niinku tollain räjähdyksen hetkellä juuri toi. Mielenkiintoinen ajatus. That's brilliant, so funny, and nihilistic. People in Martinez tend to disagree, and do many prominent art critics and thought leaders with more nuanced social awareness than the young ironists. Hyvä, että tämä saa eksperimenssiä siitä, että itse miettii näitä asioita päässään. Tämä on kyllä hauska. Hauska mekanismi. En muista, että missä pelissä olisi ollut toinen tämmöinen, että kun itse pohtii juttuja, niin siitä saa itse experience. Ai ai. What indentations? What do I see? Someone shot him in the heart. Interesting. Lieutenant, has someone shot the king? What do you think? This place saw a lot of action during the revolution, but the statue is recently renovated, so maybe a joke, target practice, or a political statement. Voi olla. Joku ei ole tykännyt tästä ratsasta ja patsaasta. Mutta tosiaan sitä mä en tiennyt, että se niinku tuolla kauppatorin laidalla on se semmonen patsas niinku, tai semmonen niinku iso obeliski tyyppinen tai semmonen pilari tyyppinen. Sitten siellä on joku semmonen pallero tai semmonen, mikä on niinku jonkun tsaarin Aleksanterin tai jonkun, ei se ole Aleksanterin vai onko, en minä muista enää edes, mutta se on joku niinku tämmönen tsaarin vallan symboli niinku Venäjän ajoilta, ja siis silloin niinku niinku vihaset niinku venäläiset matruusit oli oikeesti kivittäneet sen alas sieltä jotenkin, tai vetäneet jollain konstilla silleen alas sieltä sen tsaarin aikaisen monumentin, mutta sitten perkele ne joskus 70-luvulla menneet palauttaa sen sinne. Ihan tyhmää, olisivat nyt vaan antaneet sen. Miksi jotain tsaaria pitäisi siellä muistella? Varsinkin jos venäläiset itse on repineet sen alas, että se ei ole edes suomalaiset niin kuin tehneet sitä. Niin. Hauskaa triviaa näistä patsaista löytyy myös Helsingistä, kyllä. Ai ai. No joo, en mä kyllä tiedä. Tästä ei ehkä nyt tänä iltana tuu kyllä tästä mysteeristä mitään selvää. Se mies mätänee siellä vaan seuraavaankin päivään. Joku
kuuntelee radiota. The photo and ambrotype from the tournament's censure as golden as her smile. Excuse me, ma'am, I'd like to ask some questions. Wait. She's just a distracted old woman. Better to leave her alone. Why? Why? I just told you why. Okay. Selvä. No sekään ei ollut nyt sitten. Okei, tässä on meidän questit näköjään. Inspect victim's body. Find booze and drink it. Krapulas pitäisi päästä. Who made the call reporting the crime? Keep searching for the caller. Track down your badge, track down your gun, open trash container. Joopa joo, tässä niinku olis ne hommat. Nyt kello tietysti alkaa tulla jo tota yö sitten. Puoli yö, niin ehkä tota... Ehkä tää... Hei, mä pystyn ratsaamaan tuolta vielä. Löytyisikö tuolta jotain hienoa? No, löysin sieltä fyrkkaa. Tää juoksumekaniikka on kans oikeastaan sama kuin Fallout. Ja sit jos sä klikkaat kaksi kertaa, niin se lähtee juoksemaan. Kohan tuolla mä en oo vissiin vielä käynyt. Myymälä. Niin kuin kukkakauppa ja jotain. Tuolla on jotain pullojakin myynnissä. Ehkä mä sieltä saisin ostettua drinkin. Mutta ehkä mä seivaan nyt tähän tota kioskille nyt sitten. Ja tota, jatketaan tätä yksityisetsivän seikkailua joku toinen kerta. Tää oli kyllä miellyttävä tota kokemus ja, tai tuttavuus. Hyvin uniikkeen juttui silleen. Toi niinku oman pään sisäinen dialogi ja se, että sä pystyt jotenkin itse vielä kehittämään sitä ja valitsemaan jotenkin omia ajatuksiasi ja suuntiasi, miten sä itse reagoit asioihin, niin hauska narratiivinen juttu ja silleen semmoista, mitä ehkä niinku tosiaan harvemmin näkee missään muussa pelissä. Ja... No toi huumorin tajua, tai huumori tossa aika hauskaa myös, että kunnon rapa poliisi. Täällä ei ole poliisi, mutta tota, pitäisikö katsoa nyt vielä tähän lähetyksen lopun kunniaksi tämä hieno Haminan jättilippu Haminetti. Osoitteesta pitäisi löytyä tällainen mahtava näky. No, siinä se liehuu. Haminan suurlippu. Oi voi. Aika lumiselta siellä näyttää. Ja lippu on myös maalattu siniseksi ja valkoiseksi. Niin, ja se taisi jotenkin liittyä myös tähän Suomi 100 juttuun, kun Suomella oli tämä 100 vuoden juhlapäivä, niin jotenkin, mutta myöhästykö se vielä siitä juhlavuodesta vielä jotenkin tai jotain, en tiedä. Kaksi ihmistä peräti katsoa sitä. Tämä on myös hyvä tieto. Haminetti. Emme tiedä hänestä paljoa, mutta Haminetti on varmasti mahtava tyyppi. No, enpä tuota tiedä. Voi ollakin. Azerbaijan Giant Flag. National Flag Square. Tuossa lukee, että was soon overtaken by the 165 metriä Dushanbe Flagpole in Tajikistan. Tässäkin on ollut jo ongelmia, että toi on niinku vääntynyt toi lipputaanko. Tää on kyllä niin
En mä tiedä, jotenkin tosi turhaa tämmönen, just niinku tämmöstä turhaa symboliikkaa, tällaista niinku turhaa niinku nationalismia, mut kaikista turhin juttu on toi, siis tää. Tää on niin tyhmä juttu kuin voi olla. Siis tossa näyttää, että toi on ihan pieni tommonen patsas, joka seisoo jossain rannikolla. Mut siis ei. Vaan siis toi on tota... No, joo, nyt tulee taas kaikkea paskaa. Siis toi on kokonainen tommonen niinku juhlasali ja tommonen rakennus tuolla noin. Ja toi on ihan tommonen auto... autotie ja tollanen noin. Eli siis toi on aivan helvetin korkea. Toi on niinku satoja metrejä korkea tyyliin toi modin patsas. Ja mitä siihen kulutettiin niinku miljardeja paikallista rahayksikköä niinku. Ja en mä tiedä. Toi on niinku Statue of Unity. Sit vielä yhtenäisyyden patsas olevana Intiassa. Mut sit sitä käytetään semmoseen nationalismiin, joka just sulkee pois paljon intialaisia ihmisiä. Eli siinä se niinku yhtenäisyyskin on aika kyseenalaista siinä, mutta siis varmasti olisi löytynyt parempaa rahan käyttöä tuolla. Onkohan Cristiano Ronaldon patsaalla oma web-striimi, ja se taisi olla näitä sarjassamme ei ihan näytä samalta. Mutta tota, mikähän se nyt olisi tota World's Tallest Flag Pole. Totta kai se on Saudi-Arabiassa, koska ne on niinku Saudeilla riittää rahaa, niin 171 metriä, eli toi on niinku maailman korkein, että ehkä se on sitten niinku Pohjoismaiden korkein tai jotain, en mä tiedä mikä se Haminan jättilippu, onkohan siellä wiki-artikkeli. Täällä Haminan lippu, joo. Häkellyttävä Suomen suurlippu. Kyllä se aika häkellyttävä on. Mm. Ei tohon on näytetty, että tohon olisi rakennettu mitään sen ympärille kyllä mitään lippumaailmaa vielä. Suurlippu. Joo, se on vain 100 metriä korkea tässä sanotaan, että tota... Jos se, oliko se Saudi-Arabiassa 170 metriä, että on se nyt sitten vielä niin kuin 70 metriä jäi siitä nyt sitten puuttumaan vielä. Ja jotkut yritykset ja kunnat sponsoroin. No joo, en mä tiedä, onko sillä joku ennätys rikottu, mutta onhan se nyt helvetin iso lippu. 100 metriä, Suomi 100 vuotta, jotain tällaista symboliikkaa siinä on. No joo. Tämä oli nyt ensimmäinen lähetys rikos- ja rangaistusohjelmasarjaa, ja tässä nyt tapahtui outouksia tässä alussa. Alussa ei kuulunut mitään ääntöä, pelattiin myös sellaista tuomarointipeliä alussa, mutta jos siitä ei kuulunut mitään ääntä, niin ei siinä ollut hirveästi mitään pointtia. Pitää katsoa joku toinen kerta sitä uudelleen, mutta palataan rikoksen pariin sitten joku toinen kerta ja katsotaan, mitä sitten jatkossa on tulossa. Mutta nyt minä toivotan teille hyvää yötä, koska kello on jo puolen yön yli ja sehän tarkoittaa sitä, että on maanantai ja pitää mennä vetämään unta palloon, että jaksaa sitten taas arkeen palata. No niin, moi moi kaikille. Kiitos seurasta ja kommenteista. Nähdään taas.